Nähdessään kansan joukot, Jeesus nousi vuorelle, ja kun hän oli istuutunut, opetuslapset tulivat hänen luokseen. Hän alkoi puhua ja opetti heitä sanoen: Autuaitavat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaitavat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Autuaitavat sävyiset, sillä he perivät maan. Autuaitavat ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano, sillä heidät ravitaan. Nämä seuraavat jakeet, mitä luvin, löytyvät Matteuksen evankeliumista 5. luvusta, ja Raamattu kansalle käännöksessä on otsikoitu vuorisaarnaksi. Varmasti monelle meille tuttuja sanoja, mitä Jeesus sanoo tuolla vuorella opetuslapsille. Nyt tulevalla viikolla 1.–7.9. meidän seurakunnassamme, Mikkelin helluntain seurakunnassa, järjestetään rukous- ja paastoviikko. Tällä rukous- ja paastoviikolla me haluamme rohkaista meitä hiljentymään Jumalan kasvojen edessä yksinään ja myös yhdessä. Ja tämän yhdessä mahdollistamuksen rukoukseen niin olemme järjestämässä maanantaista perjantaihin kello 11 päivärukoushetken. Itse olen siellä vastuussa maanantaina, tiistaina, torstaina ja perjantaina ja siellä käymme läpi tätä vuorisaarnaa, mikä löytyy Matteuksen evankeliumista. Maanantaina perjantaina niin me järjestämme myös illalla kello 18 rukousillat ja sinne ja näihin kaikkiin olette tervetulleita. Rukous- ja paastoviikko etenee sillä tavalla, että lauantaina kello 12.15 on sitten rukous- ja paastopäivä. Ja tämä sitten huipentuu sitten ehtoollisjuhlaan, mikä järjestämme sitten sunnuntaina kello 11. Tervetuloa rukoilemaan yksin ja yhdessä kanssamme ja osallistumaan näihin tilaisuuksiin. Niin kuin Jeesus sanoi, autuat ovat sävyiset, sillä he perivät maan. Autuat ovat ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano, sillä heidät ravitaan. Onko sinulla hengellisesti jano ja nälkä? Tässä Jeesus lupaa, että hän täyttää sen nälän. Siunausta sinulle. Moi moi.